Viime keväänä maahanmuuttovirasto ilmoitti hoitavansa itse turvapaikanhakijoiden kuulustelut, jolloin meille poliiseille ei jäänyt muuta kuin turvapaikkapäätösten tiedoksiannot ja maasta poistaminen. Virasto keksi vielä antaa itse tiedoksi myönteiset päätökset ja meille tuli pelkästään nämä kielteiset. Meiltä ei saa kuin jobin postia. Kun ihmiset saa kutsun poliisilta, niin he tietävät, että kielteinenhän sieltä tulee. Nyt kun me annetaan näitä pelkkiä kielteisiä, niin ihmiset pettyy ja tulee voimakkaampia tunnereaktioita. Meillä ei kauhean hankalia tilanteita ole ollut, enemmän huutoa ja jotain paperin paiskomista. Siinä sitten yritetään rauhoitella. Joskus aikaisemmin on ollut vaarallisempiakin tilanteita, että on joku kättä pitempi ollut mukana, tullut puukkokin esiin. Kyllähän sitä aina miettii, että onko tämä oikea päätös. Kyllä siinä joskus tuntuu voimattomalta, kun sen ihmisen koko elämä on siinä. Hän on myynyt kaiken omaisuutensa lähtiessään matkalle ja voi olla, että perhe on kuollut ja elämässä ei ole ikään kuin mitään. Ainoa sellainen lanka on ollut, että jos saisi luvan jäädä maahan. Siinä vaan yrittää sitten pysyä erossa siitä, että ei lähtisi itse siihen tunteella mukaan. Ei pää kestäisi kovin pitkään, jos niihin lähtisi. Maahanmuuttopolitiikan tiukennuksia en tahdo ymmärtää. Jos ihminen on saanut oleskeluluvan Suomeen ja hänellä on perhe jossain hankalassakin tilanteessa, niin hänen perheenyhdistämisensä voi olla lähes mahdotonta. Kun isiä tai äitejä jututtaa, jotka kyynel silmässä sanoo, että kuka voisi auttaa, pienet lapset on Turkissa tai Syyriassa, niin silloin tuntuu, että kaikki ei ole kohdallaan. Toki niin tehdään kuin lainsäätäjä sanoo, mutta kyllä inhimillisyyttäkin odottaisi. Kun kielteinen turvapaikkapäätös tulee täytäntöönpanoon, niin me tietysti pyydetään ihminen vielä keskusteluun siitä, että olisiko hän halukas lähtemään, kun tämmöinen tilanne on. Suurin osa vastentahtoisistakin lähtee lopulta rauhallisesti, mutta joitakin huutavia, potkivia ja sylkeviä ihmisiä on jouduttu kantamaan koneeseen. Jos päätös on kielteinen, mutta henkilöä ei voida poistaa maasta, niin uusien ohjeiden mukaan vastaanottopalvelut loppuvat. Ihminen menettää oikeuden majapaikkaa ja tuki. Tarkoitus on kai savustaa nämä ihmiset pois maasta, mutta käykö niin? Paljonko paperittomien määrä kasvaa? Ongelmia tulee varmasti. Rasismiin poliisilla on ulospäin nollalinja, se on päivänselvä asia, mutta valitettavasti tuolla elävässä elämässä sitä näkee. Se voi tulla esiin käytännön toiminnassa pienissäkin asioissa, siinä miten ihmisiä kohtelee. Onneksi Suomessa noudatetaan lakia äärimmäisen hyvin. Ulkomaalaistutkinnassa rasismia ei juuri esiinny. Meidän työhön ei saisi edes tulla sellaisia henkilöitä, joilla se jollakin lailla yrittää pinnalla.